Suomi on hirveän hyvä tänä vuonna. Mä tykkään paljon Kristan kappaleista. Ja se on myös se on ihan jotenkin uutta, kun Suomi on aina ollut niin synkkä näissä kilpailuissa. Kun Ruotsi lähettää joku sellainen lollipop, lollipop, niin Suomesta tulee joku iso nainen ja laulaa, miten raskasta on elää. Ja silloin se on sellainen, Finland, siropong. Mutta tänä vuonna voi tulla hyviä pisteitä. Niin luulet, että Suomi pärjää tänä vuonna? Mä oon ihan varma, että Suomi pärjää finaaliin. Ja sitten on taas mahdotonta sanoa, että kuka voittaa ja kuka ei voita. Mutta jos mä saisin päättää, niin Suomi voittaisi, mutta en mä saa päättää. mutta mä päättäisin näin. Mutta sitten Bonnie Tyler on mukana. Se on myös hirveän kiva asia. Ja Kreikka oli hausko. Ja on monta hyvää biisiä tänä vuonna. Mutta se olisi kiva, jos Euroviisut tulisi taas Helsingistä. Olisi kiva asia. Niin tässä muutkin Pohjoismaat on tässä ennakkosuosikkien joukossa. Mistä se johtuu, että Pohjoismaat näin hyvin pärjäät ja ovat pärjänneet tässä viime vuosina? No jos vertaa Eurooppaan, niin meillä on aika hyvä maku. Meillä on, se on totta. en mä muuten tiedä miksi. Mutta Euroviisut on meille tärkeitä. Se on totta. Mä muistan, kun mä olin Suomessa, niin Euroviisut oli iso asia meille. Ja joka vuosi niin tuli raportteja, että joo, että nyt Suomi on, se on lempikappale siellä. Joo, ja ne sanoi, että Suomi tulee voittamaan. Me oltiin aina, että voitetaanko. Ja sitten tuli taas Finland, siropon. Mutta se on, en mä tiedä miksi, mutta jollakin tavalla niin Euroviisut on niin tärkeitä meille täällä Pohjoismaissa. Ja se on, me halutaan olla osa Eurooppaa myös. Ja me ollaan osa Eurooppaa. We are one.